Moi kaikki ja tervetuloa meidän kanavalle. Tämä on Two Mystics Collective ja mun nimi on Heini. Ja mä olen Marttiina. Jos tää video resonoi sun kanssa, paina sitä tykkää-nappulaa ja videoa. Ja ennen kaikkea muista tilata meidän kanava, niin sä et missaa yhtään mitään. Yes. Me haluttiin tehdä nyt tämmönen kollektiivinen tulkinta, että mitä sun olisi hyvä tietää just nyt. Niin ruvetaan katsomaan, mitä me olisi nyt hyvä tietää sitten. Yes. Eli tää on ihan kaikille. Tää on kollektiivinen, eli ota se mikä resonoi ja jätä se mikä ei resonoi. Just näin. Oho, no niin. Ja laittakaa ihmeessä kommenttia sitten tulemaan, että miten tämä tulkinta teille osuu. Nimenomaan. Ja sieltä myöskin tuosta alhaalta kuvauksesta löytyy meidän yhteystietoja. Ollaan vapaina henkilökohtaisiin luentoihin, reikin energiahoitoihin ja muihin, niin ottakaa vaan rohkeasti meihin yhteyttä. Ja hoidot onnistuu ehdottomasti ja luennat etänä myöskin. Joo. Ja jos on kysyttävää tai voitte myös kommentoida ja laittaa yksityisviestiä, että jos haluatte jotain tiettyjä videoita tai luentoja tietyistä aiheista, niin se onnistuu myös. Eli periaatteessa kaikki meidän palvelut toimii myös etänä, paitsi reikikurssit, niissä pitää olla paikan päällä. Jep. Okei, aletaan katselemaan sitten. Mä aloitan noista tarotkorteista, niin katsotaan, mitä tarotit ensin sanoo. Elikkä täältä tuli sauvojen 5, sitten sauvojen 2, sauvojen S ja illuusio eli kuu. Alright. Okei. Eli mä tulkitsen, että on nyt aika työvoittoinen pöytä, koska näin paljon sauvoja tässä. Eli jotain ei välttämättä koske sun niin kuin toimeentulotyötä tai palkkatyötä, voi koskea jotain myös henkilökohtaista työtä, mitä sä teet. Mutta ensinnäkin täällä saattaa olla jotain neuvotteluita käynnissä tai jotain vääntöä. Eli tää on vähän semmoinen, että pidä puoles, valmistaudu hyvin, jos sä tiedät, että sulla on vaikka työpaikalla tulossa YT tai jotain niin kuin muuta, missä sun pitää niin kuin neuvotella. Ja siellä on erilaisia näkemyksiä asioihin, erilaisia mielipiteitä, erilaisia persoonia, joo, valmistaudu hyvin. Valmistaudu hyvin, jos tiedät, että tämmöinen neuvottelutilanne on tulossa. Ja valmistaudu, että sellaiseen voit joutua, niin on niin kuin valmiina siihen, että saat pidettyä puolesi. Sitten on sauvojen 2, joka viittaa siihen, että sä nyt lähdet itsenäisesti työstää jotain asiaa eteenpäin. Ja myöskin se, että kun tää kävelee nyt tässä näillä puujaloilla, niin jos joku tulee tuohon nyt niin kuin jotain heilumaan ja niin kuin tekee, niin sä tulet aika äkkiä rytiste alas. Niin tää on nyt vähän semmoinen kortti, että todellakin pidä se päässä, tee itsenäisiä päätöksiä, anna kauheasti muiden vaikuttaa nyt siihen sun toimintaan. Että mitä sä teet. Että nyt mieti, että mikä on sulle paras. Ja nyt ei ehkä tarvitse niin paljon kuunnella sit niitä muiden näkemyksiä, vaan sä tiedät parhaiten, mikä sulle toimii. Sitten täällä on uusi alku työn saralla. Eli nyt sit vaikka jos kävisi niin, että tulee ne YT:t ja sulla tulee potkut, niin jotain uutta ja parempaa on tulossa. Eli joko sulla on tulossa ylennys tai uusi työpaikka. Tai jotain niin kuin uutta alkamassa, uuden kasvun alku. Eli tässä on aurinko, tässä on kevät ja uudet versot lähtee niin kuin työstää uutta. Niin tästä lähtee niin kuin uusi alku työn saralla. Eli ihan hyvää on tulossa, vaikka tilanne voisi aluksi näyttää vähän hankalalta. Ja sitten täällä on kuu, joka tarkoittaa sitä, että luota sun intuitioon. Voit myös saada viestejä mahdollisesti unissa. Ja sitten se, että oot tarkkana, koska tämä on myös illuusio tämä kortti, niin sulla saattaa olla sun ympäristössä ihmisiä, jotka ei ole välttämättä ihan maailman luotettavimpia, tai sitten ne suoranaisesti valehtelee sulle tai jättää jotain olennaista kertomatta. Eli luota sun vaistoon, että jos joku tuntuu, että nyt ei ole ihan kohdillaan, niin todennäköisesti ei ole.
Ja tosiaan tarkkana niin kuin ympäristön kanssa, että puhuuko siellä kaikki sulle totta. Ja ennen kaikkea tietysti, että olet sä rehellinen itsellesi, mutta mun mielestä tämä liittyy nyt tähän ympäröivään tilanteeseen. Eli niin on varuillas, että kenelle sanot ja mitä kerrot ulospäin. Ettei sitä voida käyttää sit niinku sua vastaan noissa neuvottelutilanteissa esimerkiksi. Okei, tämmöisiä. Mitäs sun kortit? Mä en tiedä, mulla... Anteeksi. Kurkkusakra. Blokkaa joku asia, pitää kommunikoida. Joo, kyllä selkeästi joku asia täytyy kommunikoida ulos. Tai sitten voi tarkoittaa just tätä, mitä sanoit, että joku ei rehellisesti kommunikoi sun kanssa. Täältä löytyy ensimmäisenä sitten action, eli nimenomaan action ja liikettä, asiat menee eteenpäin tosi nopeasti. Ja joku muutos sun elämässä tapahtuu. Saattaa olla, että sulla on joku vaikka, no mulla tulee jotenkin vaan nyt mieleen tää työ. Että saattaa joku uusi tilaisuus, että sä oot odottanut jotain uutta työpaikkaa tai uutta tilaisuutta ja nyt tuntuu, että mitään ei tapahdu. Se voi olla myöskin rakkauselämässä tai kavereiden kanssa ihan mikä sosiaalinen tapahtuma tahansa tai muu. Mutta siis asiat liikkuu eteenpäin vauhdilla. Vauhdilla todennäköisesti. Ja se muutos, mitä sä oot nyt, tai se uutinen tai muutos tai mikä tahansa, niin se on tulossa sulle. Ei kerrota tietenkään, että mikä se on. Mikä se on se vastaus johon nyt. Mutta asiat on menossa eteenpäin. Et jos on tuntunut silleen, että mikään ei nyt liiku, niin asiat todella menee eteenpäin. Sitten on man holding a coin, eli mies pitämässä kolikkoa. Tämä saattaa kuvastaa sua itseensä. Eli sinä olet se, joka luo sun oman todellisuuden. Sinä olet se, joka luo sun ympäristön, joka tekee päätökset sun elämässä. Et jos sä oot esimerkiksi laittanut sun elämän johonkin stoppiin, että mä nyt vaan olen tässä ja odotan, kunnes tulee joku vastaus tuolta tai vastaus täältä. Ja mä en teekään nyt yhtään mitään muuta, että mä nyt vaan oon ja odotan. Mulle tuli mieleen talousjohtaja tuosta jotenkin. Mulle tulee semmoinen, että tämä nyt ehkä jollekin, ei välttämättä varmaan kaikille, mutta siellä joku kuulija nyt, niin siellä on tosiaan sun työpaikalla voi olla kireä taloustilanne. Kyllä. Mutta tulee semmoinen nyt olo, että siellä joku miettii, että miten nyt tämä raha, mistä kiristetään tai mistä säästetään. Ja jos nimenomaan katsoo tätä korttia, niin siinähän on, että tyyppi tässähän pitää tästä. Se on se kirstunvartija. Minulla on kaikki tässä hallussa. Niin. Että just yhteihin kyllä myöskin. Mutta se, että tapahtuu mitä tapahtuu, niin jotain on siis todella tapahtumassa. Todella. Ja se, että tuli sitten YT tai jäät edelliseen työpaikkaan tai tämänhetkiseen työpaikkaan tai tulee uusi työpaikka tai sitten vaikka jos jäät vaikka hetkeksi ns. Tyhjän päälle, niin asiat tapahtuu joka tapauksessa. Ja se todennäköisesti se muutos, mikä tulee tapahtumaan, niin on sun korkeammaksi parhaaksi. Että muutoksen on tapahduttava. Koska paikalle jääminenkään ihan pelkästään sen takia, että mä vaan nyt oon tässä mun mukavuusalueella, koska mä oon tottunut tekemään näin. Ja mä oon tottunut olemaan tässä. Niin kuin nämä sunkin kortit kertoo, että tää on nyt todella työorientoitunutta. Niin, aika toimia. Kyllä. Joo. Toimintaa on, koska täällä on niin paljon näitä sauvoja ja se on tulienergiaa ja tuli aina toimintaa. Niin, jotain on nyt todella tapahtumassa. Ja saattaa olla pinnan alla myös kuplia, jos on ollut pikkasen ajatuksia, että työpaikalla saattaisi kohta tapahtua jotain. Niin hyvin todennäköisesti kyllä kohta pamahtaa jotain isompaa. Yes. Ja sitten meillä on 7. chakra, arkkienkeli Uriel. Ja tämähän on kruunusakra. Yes. Ja myöskin intuitiota. Eli sulle on saattanut tulla psyykkisiä, henkisiä viestejä ja pieniä vinkkejä tästä aiheesta, että jotain todella kohta tapahtuu. Ja se ei välttämättä saa siitä kiinni, että mitä tapahtuu. Ja sulla todennäköisesti oppaat ja muut saattaa ohjailla siihen suuntaan, että pitäisikö mun ehkä
irtisanoutua vaikka, että onko tämä sittenkään oikea paikka mulle, tai onko tämä mun elämäntilanne tällä hetkellä sittenkään mulle hyväksi. Niin, tai onko se sun niinku se korkein tarkoitus, että kun kruununchakra on se yhteys tonne niinku ylempään ja korkeampaan minään, että toteutatko sä nyt oikeasti sitä, sitä sun elämäntehtävää, vai onko sä niinku vaan joutunut vähän niinku väärille poluille? Niin. Eli tässä niinku tavallaan, niinku, että se mietit tarkkaan, että millaisessa tilanteessa sä oot tällä hetkellä, miten tämä resonoi sun kanssa, ja että olisiko nyt vaan aika siirtyä eteenpäin. Ja onko aika siirtyä eteenpäin, että sit vasta kun joku toinen tekee jonkun ratkaisun, vai onko sun aika siirtyä eteenpäin, että sä itse teet sen ratkaisun. Tehdä se muutos. Mielenkiintoista. Kyllä. Elämme mielenkiintoisia aikoja. Todella. Okei. Time to be serious, eli aika ottaa asiat vakavasti. Eli nyt ei enää pelleillä, vaan nyt oikeasti niin kuin sitä toimintaa just niin kuin nyt pitää ottaa asiat vakavasti. Sitten everything is okay, eli kaikki on kuitenkin ihan hyvin. Muista se, tapahtuu mitä tapahtuu. Sulla on taas uusi alku tulossa. Kaikki on ok. Ja etsi balanssia, etsi harmonia, etsi tasapainoa. Eli mistä sä löydät sen harmonian ja tasapainon? Se on jokaiselle yksilöllinen asia, mutta sä tiedät sen, mistä se sulla löytyy. Niin hae sitä. All right. Katsotaan mitä muuta. Meillä on happiness, bluebird spirit, onnellisuus. Ja siellä on sinilintuhenki, onnellisuus. Ja mä saan tästä just onnellisuusbalanssi. Mikä tekee sut onnelliseksi? Tekeekö sun nykyinen tilanne sut onnelliseksi? Vai ootko sä miettinyt ja manifestinut jotain muuta, mikä tekisi haaveillut, mikä tekee sut oikeasti onnelliseksi? Saattaa olla joku toinen työpaikka, saattaa olla vaikka toinen parisuhde, tai saattaa olla vaikka, että sä oot miettinyt, että pitäisikö mä alkaa vaikka yrittäjäksi. Pitäisikö mä perustaa oma firma? Saattaa olla mitä tahansa, mutta mikä tekee sut onnelliseksi? Niin mene siihen suuntaan, joka vetää sua magneetin lailla. Että okei, mä näen tulevaisuudessa ton, se todennäköisesti tekee mut onnelliseksi, mutta se, että sun pitäisi myöskin pysyä tässä nykyhetkessä ja löytää se onnellisuus siitä. Mutta katso, miten tämä muu pöytä menee, niin saattaa myöskin tosiaan olla siihen päin orientoitunut, että sä oot menossa sitä onnellisuutta kohti nyt ja lujaa. Kun sä vaan annat sen tapahtua, tai sitten että sun täytyy itse laittaa se tapahtuma. Sitten nyt meillä on Ancient Oak Spirit Strength, eli voimaa tarvitaan. Siinä on mikä on oak suomeksi? Tammi. Vakaa tammipuu, joka no niin, sieltä. Eli kurkkusakra tosiaan saattaa indikoida myös sitä, että nyt on. Niin, tarkkana nyt. Joo. Niin. Ja myös se kommunikointi itsesi kanssa. Niin, ja että kommunikointi on niin kuin kaikki, mitä sä saat. Onko se rehellistä? Nimenomaan. Että onko se joku, joka ns. Viilaa linssiin tai käyttää sua esimerkiksi hyväkseen tai käyttää sun taitoja hyväkseen. Ja susta tuntuu, että nimenomaan sulla käyttää hyväkseen, että miksi mä oon täällä, miksi mä oon tässä tilanteessa. Ei välttämättä liity töihin, mutta todennäköisesti. Mutta nyt tarvitaan voimia ja pysy vahvana. Ja tässä on vähintään 500 vuotta paikalla ollut tammipuu tässä kortissa, jossa on valo sisällä. Se valo on siellä sisällä. Ja se voima löytyy susta kyllä. Ja nyt on aika etsiä se voima. Yes. Hyvä, katsotaan mitä muita viestejä täältä sitten tuli. Eli täällä on manifesting eli manifestointi. Meillä on videokin siitä englannin kielellä. Kattokaa se, jos ei taipuu, jos ette ole vielä kattonut. Mutta nyt kannattaa manifestoida niitä asioita sun elämään, mitä sä haluat. Eli yksinkertaisuudessaan keskitä sun energia siihen, mitä sä tahdot sun elämään. Älä keskity siihen, mitä et halua.
Se on manifestointia, ihan pähkinänkuoressa, ihan kaikessa yksinkertaisuudessaan. Kaikki, mihin sä keskityt sun energiaa, se lisääntyy ja kasvaa sun elämässä. Jos sä keskityt siihen positiiviseen lopputulokseen, niin silloin sä ohjaat siihen energiaan, mutta jos sä pelkäät sitä negatiivista lopputulosta, silloin sä ohjaat siihen energiaan, Kyllä. niin kannattaa miettiä, että mihin ohjaa energia. Connection eli yhteys. Eli sulla on yhteys, voi olla yhteen ihmiseen, useampaakin ihmiseen, niin kuin sielun kumppaneihin. Tämä voi olla myös niin kuin merkitä parisuhteen alkamista. Mutta myöskin se vaan, että sulla on niin kuin sielun yhteys ja tämmöinen niin kuin yhteys, syvempi yhteys tiettyihin ihmisiin sun elämässä, niin vaalin niitä yhteyksiä. Calm, eli ota rauhallisesti, pysy rauhallisena. Vaikka olisi minkälainen myräkkä, niin on vähän niin kuin siinä myrskyn silmässä niin kuin täysin tyynenä ja rauhallisena. Kaikki menee ihan hyvin. Täällä oli tämä everything is okay. Kaikki on hyvin. Pysy rauhallisena. Ja hot, eli voi olla kuumottavia tilanteita. Mä niin kuin näen, että kun täällä on tätä tulienergiaa, kun on näin paljon sauvoja, niin tämä viittaa just siihen. Joo, että niin kuin hot. Et voi olla vähän kuumottavia tilanteita ja mielään sen nyt tähän niin, että pysy rauhallisena. Hengitä. Hengitä rauhallinen. Mahdotuksenkin meillä on olemassa jo englanniksi myös. Grounding löytyy sieltä soittolistalta. Mielenkiintoista. Sitten meillä on all you see is not real, eli kaikki mitä näet ei ole totta. Illuusio. Eli tämä kortti älä usko kaikkea, mitä sulle sanotaan tai kerrotaan. Ota kaikki vähän niin kuin varauksella. Ja silleen. Niin, suodata. Joo. Suodata. Joo, just se, että jos intuitio sanoo, että nyt tässä on jotain mätää, niin todennäköisesti on. Jep, todennäköisesti on. Luota sun oman intuitioseen hetkeen ja tunteeseen. Practice what you preach on seuraavana, eli harjoita mitä saarnaat. Niin, suoraan käännetään, harjoita mitä saarnaat. Eli jos olet vaikka esimerkiksi opettaja tai kouluttaja tai annat elämänneuvoja, mikä nyt on suomeksi valmentaja tai muuta, niin, ja annat elämänohjeita muille, vaan nyt esimerkkinä, elämänohjeita muille, niin, ja miten ihminen saisi paremman elämän ja miten ihminen löytäisi enemmän onnellisuutta elämässään, niin käytätkö sä itse niitä metodeja myöskin? Että se, että miten sä kerrot muille ja miten sä ilmennät itseäsi muille, niin teekö sä itse sen mukaan? Vai tavallaan sabotoitko sä itseäsi, että sä et sit käytäkään näitä esimerkiksi? Niin, tai sitten vaan niin ylipäätään se, että mitä sä puhut ulos, niin teekö sä sitä itse vai pidätkö sä sellaista niin kuin ulkoista kulissia päällä, jos sä esität tietynlaista ja sitten kuitenkin siellä kulissin takana onkin joku ihan muu. Niin, aivan. Et onko se niin kuin suora ja rehellinen ja avoin susta itsestäsi? Niin. Ja oletko se myös suora ja rehellinen itsellesi? Niin. Harjoitatko sä sitä, mitä sä sanot tekeväsi? Niin. Teekö sä oikeasti niin vai onko se joku show tonne ulkomaailmaan? Niin, illuusio. Niin, illuusio. Nimenomaan illuusio. Joo, siinä tarkkaan. Sitten otetaan vielä loppukaneetiksi enkeleiltä viesti, mitä enkelit haluaa sanoa, ja täällä on mielikuvitus. Eli ajatukset ovat elämän rakennuspalikoita, koska kaikki alkaa ajatuksesta. Lisää siihen luovuutta ja silloin sinulla on mielikuvitus. Joka ikinen linna alkaa pilvilinnana. Sitten se kuva maadoitetaan arkkitehtien ja rakentajien kautta. Enkelit kutsuvat sinua käyttämään sinun luovan mielikuvituksen voimaa laajentaaksesi sinun horisonttejasi ja visualisoidaksesi sen elämän, mitä haluat. Eli manifestointi. Silloin kun pidät kiinni visiosta, enkelit näkevät sen kirkkaasti ja sinun aikomuksesi ja alkavat availla ovia auttaakseen sinua. Enkelin viisaus opastaa sinua päättämään sinun toivotut lopputulokset, mitä mä just sanoin tuossa aikaisemmin. Päätä ne toivotut lopputulokset. Ja
niin olen myös varma siitä, että sinulla on puhtaat tarkoitusperät. Ja sitten kuvittele sinun unelmasi ja ala luomisprosessi. Affirmaatio, minä visualisoin positiivisia lopputuloksia minun korkeimmaksi parhaakseni. No niin, tuli aika selkeät sävelet tässä nyt. Joo. Tässä tulkinnassa. Laittakaa hei kommentti, että miten teillä resonoi, että osuuko kohilleen ja miten on mennyt. Ja totta kai jos tulee meille yksityisasiaa, että haluatte tulkintaa tai hoitoa tai jotain, niin tuolta löytyy tuosta boksista alla yhteystiedot joo, meille. videon kuvauslaatikosta, sitten klikkaat vaan auki, niin sieltä löytyy meidän yhteystiedot, niin ota ihmeessä yhteyttä. Ja meillä on nettisivu auki, twomysticscollective.com, niin käykää siellä myös tutustumassa. Mitä kaikkea meillä on tarjolla. Joo, sieltä löytyy palvelut ja hinnat ja muut. Niin sanotaan nyt, että tämmöinen tarot-tulkinta niin puoli tuntia puhelulla esimerkiksi, niin 35 € ja sitten tunnin mittainen niin 55 €, eikö se niin ollut? Joo, kyllä. Niin esimerkiksi, ettei nämä meidän hinnat niin päätä huimaa, tarvitse sitä pelätä. Ei ihan missä vaan maailmaa. Missä vaan maailmaa ollaan, että onnistuu myös nauhoituksena, jos ei live onnistu. Niin, tai viestinä tai tekstiviestinä. Viestiä vaan, niin sovitaan aika ja näin ja miten tehdään. Kyllä. Yes, hyvä. Hei, kiitos teille kaikille ja toivottavasti nautitte tästä tulkinnasta. Nähdään taas pian. Moikka! Moi moi!